kuset, ei yleensä paikkaa mennä. Joku mennä sitten vaikka jos sä kirjoitat tekstiviestiä, mä näen sen. Koska sun naa valaista, jos mä näyttö vaan. Koska te opitte, se näkyy! Se on vähän niinku koulussa ala-asteella oli semmonen, tietysti niinku opein varmaan nää. Totta kai se saatana näkyy. Se nyt 5 metrin päässä joku raakuttaa se joku. Ei se opettava jaksanut enää. Minä kyllä jaksan. Mä olin nyt kiinni. Mä näen. Ja yksi euroa. Sitten laitat kiinni. Mitä se teet? Mä haluan tietää, mitä se teet. Yksi tyyppi nyt soittaa. No vastaan. No ihmeessä. Ja tää on kova paikka. Enkö se ole sille samassa? Täällä tekstiviestiä. Miksi pitää heti vastata nykyään? Oletteko huomioon? Ei, mutta sä laitat tekstiviestiä, se oli mä en pysty vastaamaan. Nimenomaan. Se on saanut sama asia. En mä vastannut sille. Paitsi kirjallisesti. Mä näen teidät! Oikeesti, täällä on hyvät palat. Onks teillä niinku... Mä tuun kokeilemaan. Oi, tää oli näin paus. En mä tajunnutkaan. Kato, mulla on noin omat palat, niin se on aika pimeässä kuitenkin. Vaikka nyt ei tuntuu, että se on paljon valoa. Tää on sen takia me sovittiin, että mä näen teidät kaikki, koska tää on henkilökohtainen show. Mä kerron itsestäni kaiken täällä, niin mä haluan, että mä näen, että mä puhun. Se on vitu ärsyttävää puhua sitä jollekin vaan. Sieltä kuuluu. Ja tyttö siellä, mä näen tutki. Vaikka sä oot niin kaukana, mä näen sut, että sulla on kännykkä päällä. Kyllä? Hyvä. Jotkut kuvassa videoita tätä. Hyvä, loistava. Se on hieno juttu katsoa. 2 tuntia stand-upia pienestä näytöstä. Mä olin kuukaukosen keikalla ja joku otti sen juttu. Mä nauroin, että se oli maksanut yli kahteen. Mitä se maksaa? Melkein 200 € on mun mielestä parhaat paikat. Niin se tyyppi on vieressä kännykän kanssa. Vitun fiksua maksaa 200 € lippuun ja katsoo näin pienestä televisiosta keikkaa. Onneksi sain nauhalle. Sitten jos mun keikkoja joku nauhoittaa, niin nykyään se on ihan sairasta, niin kun säkin on nuori tyttö, niin mä olin jossain ammattikorkeakoulussa vai missä keikalla, ja mä sanoin, että moi! Mä oon 80 kännykää. Sitten mä yritin olla ystävällinen niille tytöille, siis näet niinku pissiksille, se on ärsyttävä sana, mutta käytetään kuitenkin mitään. Sanoin, mä en oo pissis, no ootpa. Ja pissit on semmosia, että kun niille sanoo, että laitat kännykän pois, on silleen, en. No sä kuvaat. En kuvaa. No mitä se on? Kirjoitan tekstiviestiä. Aina tämmöistä vitun pitkä A. Eli tuon loppukaneetti on aina se, että jos sanoo, että nyt voisit ottaa pois se kännykkä, niin silleen, vedä oikeuteen. Ainoa, että ei sitä saatana voi tehdä mitään. On niin ihan häviössä. Vaikka on mikrofoni ja valot ja kaikki. No niin, hyvä. Loistava. Täällä hyvin ihminen. Kauhean valitus. No niin, hei, herra, jolla on piilopullo mukana, niin vittu kun säkään saa, mä näen. Mulla on yliopistoa, sen takia mä juon koko ajan. Aika paljon olet oppinut. Täällä on mesta, johon tulee muitakin sitten kautta. Vai onko se just niitä, jotka lähtee sitten pois? Lähdet totakaan, sieltä tonne. No, anteeksi. Koska hyvät ihmiset sanoo sitä joka väliin. Anteeksi. Ainakin joku loukkaantuu silleen. Pyydä anteeksi, meillä ohi! Elokuvateatterissa on parasta, jos joku menee nyt kuvitella, että tässä on niinku se kangas, missä näkyy elokuva, ja te katsotte sitä elokuvaa, sitten mä oon tuolla ja mun pitää päästä tonne, niin kukaan ei tee oikeesti silleen, että menisi silleen näin. Ei kukaan tee näin. Kaikki tekee näin. 2,5 senttiä alas. Ja sit hiidetään. Aina kaikki on sitä vittukoneen huomaa. No niin, herra tietää, että tosiaan tää pistekoulu, kun se menet tuonne Kuseelle, se ei oo helppoa. Se pitää odottaa, että tuu myöhässä sitten sinne seuraavalla puolella, koska pitää odottaa, että kaikki on mennyt yöllä. Kun mä menen yleisöön, mun pitää katsoa, että ketä ei oo sisällä, hyvä, ketä ei oo tulossa, se fiilis, kun on pidättänyt Kuusamosta Kouvolaan.
mutta tiedät, että kohta helpottaa. Se on itse asiassa hieno fiilis. Se on vähän niinku matka itsensä läpi. Se lähtee sieltä. Se niinku... Sitten se on tossa noin vähän kiinni vähän ja se on tulossa niin aina joku tulee lisää. Aina! Joku 196, 96 ja 69. Ja vaikka niitä vaareja olisi 16, niin aina siihen pienet, että reitti on sun reitte. Joka saakana kumman syystä sun kokoisella miehellä on tavata, kun tossa on Nikonen. Se tulee siihen pieneen silleen näyttää kyllä, että imee sieltä jotain. Mä oon silleen, omaveli. Ja miehet tietää, että jos se ei tuu, niin se ei vaan tuu. Sillä pitää yrittää silleen kaikki lihakset mukaan. Korvaat, sormet, aivot. Lopputulos on silleen se kamera on vielä silleen. Jossain vaiheessa mun pitää leikkiä, joo kaikki tuli kyllä. Miehekäs syykäs sinne laariin ja lyö tohon olkapäähän ja silleen. Se kamera lähtee sitä vielä silleen. Ei oo helppoa oikeesti. Ja mä oon kertonut tästä paljon. Mä kerron kohta minkä takia mä oon kertonut tästä paljon. Mutta Andre Wikströmin kanssa oltiin matkalla Lappeenrannasta Helsinkiin ja Andre tietää tän jutun. Hän on nähnyt monta kertaa tän jutun ja tietää tän mun vaivan. Ja monet koomikot siis kulkevat, jos näkee, että mä menen vestaan, niin kaikki niinku vartijat tulee uusiin. Mutta me mentiin B-paikalle, me oltiin siis matkalla Lappeenrannasta Helsinkiin. Mä ajoin B-paikalle, kun oli hirveä kusihätä, juoksin 200 metrin päähän metsään. Ja löysin täydellisen puun sieltä ja ei kuulu enää sitä liikennettä, mä olin niin kaukana siellä. Ja sitten tuli, niin Andre tööttäisi. Nyt piti kokeilla, että vaikuttaa. No mitä se teki? Saman tien se. Sä tarvitset ensimmäinen 10 minuuttia. Missä tahansa puhumisessa ensimmäinen 10 minuuttia on tärkeintä. Periaatteessa mikä tahansa ensimmäinen sille, että niinku alkuun ja loppuun jotain hyvää, niin keskellä voi mitä tahansa paskaa. Mutta stand-upissa on sinänsä erilainen 10-minuuttinen, että yleensä se on eri juttu niin stand-up-lupeelmassa. Siellä on sellainen oma fiilis valmiiksi, mutta tämmöisessä paikassa pitää synnyttää. Ainakin sitä mieltä mä oon. Ja ensimmäinen 10 minuuttia tarkoittaa sitä, että mä luen teitä koko ajan. Ja siis, tää on siis totta. Mä katson teitä kasvoilta, en mä turhaan niinku kiroile ja kerro saman tien jotain mulkkujuttua. Vaan sillä kokeillaan, mitä saadaan tehdä. Tällä kokeillaan ensimmäinen 10 minuuttia. Haetaan lupaa yleisöltä, saadaan tämmöistä tehdä. Jos te olisi ollut vähän niin kuin varautuneita, sitä te ette kyllä ollut, niin en mä olisi jatkanut tohon suuntaan, mutta nyt voidaan mennä niin kuin persepuolella. Ei mitään.